Mä en oikein tiedä, että miksi mun auton vai persettä. Moi, mä oon Sami Kuusela. Toimin oppaananne Startup-viidakossa. Myynti ja markkinointi sillä tapaa, että kun bändiltä tulee jotain kamaa ulos, joku levy tai sinkku tai jotain, niin silloin me tuodaan ne tuotteet. Olla hyvä hyvillä ja paha pahoin, niin kuin yksi porilainen ystäväni sanoo. Että se olisi mahtavaa, kun saada kenkki päätyä auki. Tuottavin liikeideakilpailu finaali. Ja totta kai sitä pääpalkintoa sitä mennään pakkaamaan. Niin tosiaan tuossa 8 kuukauden työ käydä esittelemässä 10 minuutissa. Eilen tapasin Mark Dillonin, tämän Jollan yhden perustajan. Päivän tavoitteen sellainen, että saatais muutama uusi asiakas tänään. Se riski, mikä me otetaan, niin on varsin merkittävä. Pitää olla valmis sitoutua siihen, että iltaisin ja viikonloppuisin ollaan sitten testailemassa. Tällä hetkellä meidän on pakko onnistua lähtökohtaisesti kaikessa, mitä me tehdään. Startup-sijoitusten hakeminen on kuitenkin vähän sellaista kuin deittailua, että haetaan se sopivaa mätsiä. Samalla sivulla on nämä featured speakers, on tyyppi Roviolta, tyyppi Twitteriltä, tyyppi Googlelta ja sitten Palringolta. Se mikä on hyvä, niin täällä Suomessa me aloitetaan pari tuntia aikaisemmin kuin Briteissä. Täällä olisi tarkoitus kouluttaa uusia valmentajia Espoo Bluesin organisaatiossa. En tiedä, kai nää niin aina jotakin lutvijuttua. Toivotaan parasta. Olisiko tässäkin klassisesti voinut vähän aikaisemmin herätä tähän tilanteessa? Sanottaanko se HIFKin kiinnittäminen oli kyllä varmasti kohokohta. Minun mielestä yrittäminen on mulle aivan älyttömän luonteenomaista. Tervetuloa Alpakka Median toimistoon. Se vaatii aikaa, että joku toinen perehtyy siihen omaan tekemiseen niin paljon, että se tulee samanlaisella sydämen palolla ja innolla. Ja se on älyttömän haasteellinen tuo kohderyhmä, pienet lapset. Code is so messy that she cannot do it. Herää todellisuuteen! ELY-keskuksen pihalla, mistä köyhät ja rikkaatkin startup-yritykset ruinaa rahaa. Ei ole meidän ongelmamme.